No niin, tervetuloa pikaiselle kierrokselle tutustumaan iMovie-ohjelman toimintoihin. Kun ohjelma käynnistetään, niin se avautuu tämmöiseen kotivalikkoon, josta loppujen lopuksi sitten kun niitä töitä täällä on, niin tästä löytyy kaikki tehdyt videot. Täältä oikein ylänurkan plussasta klikkaamalla päästään tekemään ensimmäistä projektia. Tämä ohjelma tarjoaa meille 2 eri vaihtoehtoa. Meillä on elokuva tai traileri. Nyt me keskitytään enemmän elokuvaan, mutta trailereihin kannattaa myös tutustua. Ne on ihan hauskoja pikkuprojekteja, jotka tehdään valmiiseen kaavaan. Nyt klikataan siis elokuvaa. Sitten meille tarjotaan erilaisia teemoja. Ja nämä teemat sisältää esimerkiksi musiikin, tietyn fontin, mikä käytetään noissa teksteissä tuossa ja asettelut ja muut semmoiset. Tätä teemaa voi vaihtaa myöhemminkin, mutta tässä on aina hyvä valita yksi. Otetaan tuosta vaikka toi uutiset ja klikataan tuolta nurkasta luo-painike. Nyt päästäänkin tähän varsinaiseen muokkausnäkymään, editointinäkymään. Ihan huomioarvoinen seikka on se, että jos täällä alhaalla ei ole aikajanalla yhtään videoleikettä tai ääntä tai kuvaa laitettuna, niin tämä ei vielä tallennu, tämä projekti. Eli vasta sen jälkeen, kun tänne aikajanalle on tuotu jotain, niin sitten tämä projekti tallentuu automaattisesti. Täältä oikeasta ylänurkasta löytyy nyt meille nämä mediavaihtoehdot, mitä me voidaan tuoda tähän projektiin. Ja näkyy näppärästi tuo äskettäin lisätyt vaihtoehto, missä löytyy ne tuoreimmat videot ja kuvat, mitkä on otettu suosikeista, ne mitkä on eniten käytettyjä. Ja esimerkiksi iCloudista tai iCloud Drivesta voi sitten tuoda vielä sinne talletettuja materiaaleja. Mä valitsen nyt mun videon leikkeeni täältä mun äskettäin lisätyistä videoista. Kun sitä haluttua videoleikettä klikataan, niin siihen tulee 3 tuommoista symbolia. Toi nuoli alaspäin tuo sen tuonne videoleikkeelle. Tuosta play-nuolesta sitä voi sitten katsella, että mikäs videopätkä tämä olikaan. Ja sitten tuolta 3 pisteen takaa löytyy ihan mielenkiintoisia vaihtoehtoja. Esimerkiksi voi lisätä kuvan kuvaan tai videopätkän näkymään videopätkän sisällä upotettuna. Ja muuta hauskaa, joihin kannattaa myös tutustua. Mä siitä nuolesta klikkaamalla sain tuotua tänne aikajanalle vihdoin ensimmäisen leikkeen. Ja nyt kun siellä jotain materiaalia on, niin yhtään se tallentuu ihan automaattisesti, että vaikka mä nyt poistuisin ohjelmasta sen ihmeempiä tekemättä, niin se on tallessa siellä laitteen muistissa. Täällä aikajanalla näkyy kaikki lisätyt äänet, mitä siihen laitetaan, siirrokset. Ja tämä on se, missä se varsinainen editointi tapahtuu. Sitä pystyy siirtämään, vaihtamaan paikkaa tuolla aikajanalla ihan vain sormella liuuttamalla vasemmalle tai oikealle. Tästä ruudun oikeasta laidasta löytyy nämä 2 symbolia, joista toi säkkärä näyttää meille kunkin, tai saa näkymään tuossa äänileikkeen äänen tasot, joka on ihan näppärä silloin, jos haluaa löytää jonkun tietyn kohdan, vaikka missä on hiljasta tai huudetaan, niin se näkyy sieltä helposti. Ja sitten tuossa on toi tärkeä nuoli taaksepäin, joka on siis se kumoa-nappi, jolla saat kumottua viimeksi tekemässä toiminnon. Nyt kun sinne aikajanalle on tuotu jo toinenkin videoleike, niin päästään katsomaan vähän, että minkälaisia siirroksia niiden videoleikkeiden väliin pystyy tekemään. Eli tuolta leikkeiden välistä tuota symbolia klikkaamalla päästään tähän valikkoon katsomaan, että miten ne videot lomittuu toisiinsa, että halutaanko, että se loppuu ihan yhtäkkiä se ensimmäinen ja toinen alkaa siitä vai millä tavalla se siirtymä tapahtuu. Niitä pääsee täältä alhaalta kokeilemaan ja katsomaan, että minkälaisia vaihtoehtoja sieltä löytyy. Jos mä haluan lisätä ääntä ja musiikkia tähän mun projektiin, niin mä voin mennä tänne ylänurkan äänivalikkoon ja täällä näkyy nyt sitten valmiita musiikkeja, mitä saa ihan tekijänoikeudellisestikin näissä projekteissa käyttää. Applehän on muuten tarkka, tai tekee vaikeaksi sen, että käyttää laittomasti joitain kappaleita näissä videoissa. Eli tuolta teemamusiikin takaa löytyy nyt sitten semmoisia valmiita tekijänoikeusvapaita pätkiä, mitä saa käyttää. Sitten täältä löytyy näitä äänitehosteita, joita lapset tietysti tykkää käyttää ja innokkaasti lisäilee projekteihinsa. Sitten jos
on ostanut iTunesista musiikkia, niin sitten niitä pystyy taas katselemaan täältä artisteista tai kappaleista tai albumeista. Mutta niitähän ei saa sitten käyttää semmoisissa projekteissa, jotka julkaistaan. Täältä taas tuttua play-nappia painamalla voi kuunnella näitä erilaisia teemamusiikin vaihtoehtoja, että mikä niistä sopiikin parhaiten sen projektin tunnelmaan. Tuosta alaspäin nuolesta voidaan tuoda se tänne aikajanalle ja sitten se näkyy täällä aikajanan alaosassa se äänileike, mikä sinne on tuotu. Silloin kun videoleike on valittuna täällä aikajanalla, että se näkyy keltaisella, niin silloin me pystytään molemmista päistä siirtämällä tai liuuttamalla leikkaamaan siitä alku- tai loppupätkiä pois. Nyt mä vähän kutistin tätä kuvaa, että sain nämä alalaidan symbolit näkymään kanssa tässä mun näytössä. Nyt meillä on valittuna tämä tämmöinen videoleike ja tuolta noin saksi-symboli valittuna. Sitten me päästään esimerkiksi puolittamaan sitä videota, jolloin se pistää sen 2 pätkään sen videoleikkeen, jolloin väliin pystyy pistämään vaikka siirtymän tai lisäämään jonkun muun kuvan, mitä sinne kaipaakin. Irrottamalla, eli klikkaa irrota, niin sieltä se irrottaa sen videopätkän äänen erilliseksi leikkeeksi, jolloin sitä pystyy käyttämään jossain muualla videossa tai mitä sillä haluaakin tehdä. Monistamalla se monistuu se videonpätkä ja poista löytyy sieltä myöskin, että jos haluaa ottaa sen videonpätkän sieltä pois. Nyt jos täältä saksien vielestä valitsee ton kellosymbolin tai nopeusmittari, niin silloin päästään vaikuttamaan sen videoleikkeen tai valitun videoklipin nopeusominaisuuksiin. Eli voidaan hidastaa sitä ja hidastettua kuvaa tai nopeuttaa sitä. Ja sitten voidaan kokonaan hetkeksi aikaa pysäyttää se kuva tai sitten tuosta nollauksesta se nollaa sen. Tämän nopeusmittarin vierestä kaiuttimen kuvaa painamalla pääsee sitten esimerkiksi mykistämään sen koko videoleikkeen äänet, niin kuin mulla tuolla on tehty, kun tuolla näkyy tuo symboli tuolla videoleikkeessä, tai pistämään sitä äänileikkeen ääniraitaa kovemmalle tai hiljaisemmalle. Sitten sieltä saman alanurkan T-symbolista klikkaamalla päästään tekemään sinne erilaisia tekstejä sinne videoleikkeeseen. Siellä on erilaisia tyylejä, erilaisia fontteja ja myöskin se, että miten se siihen ilmestyy, vaihtelee aina sen mukaan, että minkä täältä valitsee. Sen itse tekstin saa sen jälkeen, kun sinne on valittu joku näistä, esimerkiksi kun tuossa nyt toi laajennus, niin tekstin pystyy lisäämään, kun klikkaa tuonne kuvaruutuun tuplaklikkauksella, niin sitten sieltä pitäisi aueta näppäimistä, millä pääsee kirjoittamaan. Sitten sieltä löytyy vielä toi alanurkasta tämä viimeinen vaihtoehto, eli noin pallerot, joita klikkaamalla pääsee tekemään sinne erilaisia suotimia niihin kuviin. Eli voi esimerkiksi tehdä, jos tekee mykkäelokuvaa, niin voi valita sieltä ton mykkäkauden tai vaihtaa muuten vaikka unijaksoon sopivaa jonkunnäköistä värikästä suodinta sieltä, niin saadaan vähän eloa siihen kuvaan. Nyt sitten jos sitä projektia tehdessä unohtuu kaikki, että mistä mitäkin löytyy, niin täällä vasemmassa ylänurkassa on tuo kysymysmerkki, jota klikkaamalla se näyttää sitten tämmöisiä erilaisia pieniä opastuksia. Ja se aina vähän vaihtelee, että mikä vaihe sulla on menossa, että mitä tekstejä se sieltä avaa. Eli jos sulla on avattuna tai valittuna toi videoleike, niin se näyttää pikkasen eri tavalla kuin jos sulla ei ole. Eli sieltä kannattaa aina katsoa, jos sattuu unohtumaan, että mistä mitäkin tapahtuu. Sitten tuolta ihan vasemmasta ylänurkasta löytyy vielä toi takaisin projekteihin nuoli, jossa pääset sinne sun projektivalikkoon tai kotinäytölle takaisin. Ja nyt jos mä olisin päättänyt vaikka, että tämä mun videoleike on valmis tai koko tämä elokuva on valmis, niin nyt mä sitten klikkaisin sieltä sitä takaisin projekteihin nuolta. Ja siitä nuolesta mä pääsin nyt sitten tämän näköiseen valikkoon, jossa mä pystyn esimerkiksi tuosta play-napista esikatselemaan mun elokuvaani tuosta klaffitaulusta ja kynästä pääsee takaisin muokkaamaan sitä. Jos haluaa antaa elokuvalle nimen, niin klikkaa tuosta, missä nyt lukee elokuvani, niin pääsee kirjoittamaan sille uutta nimeä. Ja tuosta
symbolista pääsee sitten jakamaan sitä, viemään se esimerkiksi tänne iPadin kuvarullalle tai poistamaan koko projektin, jos ei siihen ole tyytyväinen. Nyt on klikattu tuota jakosymbolia tuolta, niin päästään katsomaan, että millä tavalla sitä pystyy tosiaan jakamaan. Eli jos ollaan useilla iPadeilla samassa verkossa tai vaikka Macillä, niin voidaan airdropata se niille toisille laitteille. Ja videotiedostothan on aika paljon tilaa vieviä, joten myöskin niiden siirtäminen kestää sitten jonkun aikaa, eli siihen kannattaa varata vähän aikaa, että kiireessä ei kannata. Sitten voidaan esimerkiksi Dropboxiin tallentaa suoraan, tai tallennan video, vie sen sinne laitteen kuvarullalle, jossa se sitten on valmiina projektina. Tai vaikka, jos haluaa, niin iTunesiin tai iCloud Driveen tai niin edespäin suoraan YouTubeen, mihin se sitten haluakin viedä. Niin, siinäpä ne iMovien ominaisuudet lyhykäisyydessään. Kiitoksia kärsivällisyydestä. Sitten vaan rohkeasti kokeilemaan.